Tässä jaksossa meillä on 2 Peckinpahia, eli se on Peckinpahin toinen elokuva, Viheltävät luodit, eli Ride the High Country, ja sitten Peckinpahin toiseksi viimeinen elokuva, eli Konvoi Raivopäät. Raivopäät, kyllä. You add them all up and I'd figure I was owed about all the gold we could carry out of these mountains. No niin, aloitetaan tästä Viheltävistä luodeista sitten, eli Vuoden 1962 elokuva, ja tosiaan tämä oli ensimmäinen elokuva, missä Sam Peckinpahilla oli käytännössä katsottuna vapaat kädet elokuvan tekemistä varten sikäli, että palkattiin tosiaan tekemään tämä käsikirjoitus, ja Kässärin luettuaan sitten Peckinpah tuli siihen tulokseen, että hän tekee tämän sillä ehdolla, että saa tehdä sinne muokkauksia. Että piti käsikirjoitusta hyvänä, mutta oli sitä mieltä, että kyllä tämä kaipaa hyvin paljon vielä viilaamista. Ja sen jälkeen, kun oli sitten kirjoittanut tämän uusiksi tämän elokuvan, niin saatiin pääosaesittäjät Randolph Scott ja Joel McCrea sitten mukaan tosiaan tähän. joo, kerroko muutama sana niistä? Joo, molemmathan on siis todellakin klassisia Hollywood western-tähtiä, todella isoja omassa genressänsä ja tämmöisiä niin kuin oman aikansa legendoja. Eli siinä missä niin kuin tänä päivänä esimerkiksi tavan katsojalle, kun puhutaan westernin klassikkonäyttelijöistä, niin tulee mieleen John Wayneit, Clint Eastwoodit, Kevin Costner. niin. mutta nämä kaverit oli tosiaan sen ajan näitä niin kuin isoja megastaroja sillä saralla. Ja tietysti joo, tämä klassinen 40-50-luvun amerikkalainen westerni on heidän osaltaan ehkä täällä päin maailmaa vähän tuntemattomampaa ja tälleensä, mutta kotimaassansa isoja megastaroja. Ja molempien tosiaan tämä elokuva oli vähän tarkoitus ollakin semmoinen sitten Joutsen laulu eläkkeelle siirtymiselokuva, ja Randolph Scotthan ei tosiaan tämän jälkeen tehnyt yhtään ainutta elokuvaa enää, ja Joel McCreakin tosiaan taisi olla jopa, oliko yli 10 vuotta ennen kuin sitten teki seuraavia elokuvia. Nekin oli sitten enemmän tai vähemmän suhteellisen pieniä pikkukeikkoja, mitä hoiteli, mutta tämä on vähän niin kuin se viimeinen iso elokuva. Joo, mun täytyy tosiaan se sanoa, että siis en ollut aikaisemmin nähnyt tätä elokuvaa, olen kyllä ollut tietoinen tämmöisestä filmistä. Peckinpah on tehnyt filmi, jonka nimi on Viheltävät luodit, ja mun mielestä on muuten hyvä suomenkielinen nimi, tai siis ainakin mukaansa tempaava nimi kyllä. Ja tässä elokuvassa tosiaan sitten tämä Randolph Scott ja Joel McCrea näyttelee siis tämmöisiä lännen cowboy-miehiä, tai toinen näistä on sitten tämmöinen työskentelee pankille. Ja joo, se on niin kuin molemmilla on pitkä historia takana, että molemmat ovat ratsastelleet milloin minkäkin lainvartijoiden ja tämmöisten mukana, ja Joel McCrean näyttelemä Steven Judd on tosiaan on entinen unionisotilas ja muuta vastaavaa tämmöistä, eli molemmat ovat silleen elämänsä ehtoopuolella ja elättävät itseänsä tämmöisillä hanttihommilla. Ja joo. Joel McCrea sitten tosiaan saa pankilta keikan, että lähdepä hakemaan tuolta kaukaisesta kaivoskylästä kultaa ja tuot tänne pankkiin sitten. Ja $250,000 edestä. Helvetinmoinen määrä rahua siellä. Ja sitten se palkkaa tosiaan Randolph Scottin ja hänen apupoikansa sitten siihen mukaan, että ei yksisteen joudu sitä koko reissua tekemään. Ja sitten siinä matkan varrella pysähtyy otteeseen maataloon sitten, jossa tämä nuori Sälli, minkä nimeä mä en nyt muista, mutta sitten iskee silmänsä tämän siis Maureen O'Sullivanin näyttelemään. Joo, käytännössä niin kuin filmin ainoa naishenkilö, tai siis on siinä nyt siellä bordellissa muitakin, mutta niin kuin, siis semmoinen keskeinen naishahmo sitten. Ja tästähän se tulee sitten, että tämä nainen lähtee sitten vähän niin kuin heidän mukaansa, kun ne menee sinne kaupunkiin, koska tämä nainen on menossa naimisiin tämän jonkun tyypin kanssa. Kullankaivajan Jäppisen kanssa. Ja joo, mikä on sitten kuulemma tosi kunnollinen mies. Joo, kyllä. Mutta siihen tulee sitten vähän mutkia matkaan, kun nämä saapuu sinne kaivoskaupunkiin, niin sitten tällä kullankaivajan jätkällä on sitten pari veljestä siinä. Kyllä, siellä on Peckinpahin vakiokasvoja löytyy sieltä Warren Oatesista lähtien, ja tosiaan pojat ei olekaan sitten ihan niin kunnollisia kuin
neito on antanut ymmärtää, ja kyllähän se homma perkelöityy sitten kirjaimellisesti saman tein häissä itsessänsä. Joo, Ja mitkä pidetään siinä paikallisessa bordellissa. bordellissa juopuneen tuomarin edessä, ja bordellin pitäjä Madame on hänen kaasonansa, ja kukkaistyttöinä on paikallisen bordellin työntekijänaikkoset sitten. Ja Joo. just tämmönen ympäristö, missä uskonnollisen kasvatuksen saanut kunnollinen tyttö aivan varmasti haluaa mennä naimisiin. Ja näinhän siinä sitten käy, että häät menee viinan juomisen ja sekoilun ja sikailun meiningeissä, ja kohta on koko veljeskatras sitten ottamassa tuoreesta morsiamesta maistiaisia, ja siinä vaiheessa sitten tosiaan nämä Jutut eskaloituvat ja alkaa tämä varsinainen Ride the High Country. Niin just, että tämä oikeastaan kestää aika kauan tämä elokuva, että tämä pääsee niinku periaatteessa niinku raiteilleen, että niin kuin sanottu, niin mä en ollut aikaisemmin nähnyt tätä, mä vähän ihmettelin, että okei, niin mistä tämä filmi niinku sinänsä kertoo, että siinä menee ensin niinku tosi kauan kestää nämä niinku tämmöinen pohjustus näille vanhoille äijille ja sitten tälle nuorelle jätkälle ja sitten tämä tehtävän pohjustus ja sitten tämä ihastuminen täällä maantalolla ja niinku, sinnekin menee yllättävän kauan. Kyllä. Että, niinku, näin. Ja sitten periaatteessa niinku, se on sitten siinä, niinku, okei nyt mä tajuan, mistä tämä kertoo, sit, kun tulee tämä häähomma tällä. Ja varsinainen tarina käynnistyy. Joo. Ja siis se, että niin okei, tämä on 62 vuoden elokuva, eli mitään varsinaista niin kuin, päräyttävää tässä ei nähdä, että niin kuin tuossa puhuttiin, että tämä kiertää tätä Hays Codea, niin siis sillain niin kuin kiertoilmaisuja näin, että siis nämä selvästi suunnittelee tämmöistä joukkoraiskausta, minkä olet varmaan aikaisemminkin tehnyt sitten tämä veljesporukka tällä. Ja muutenkin tämä väkivalta on justiin semmoista niin kuin, näin, ja vähän punaista näkyy tällä, mutta niin kuin, siinä mielessä, että niin kuin, okei, täytyy sanoa, että siis mä en ole varsinaisesti mikään niin kuin tämmöisen klassisen westernin niin kuin ylin ystävä, että niin kuin hyvin harvat elokuvat olen edes jaksanut katsella kyllä. Ja tää on nimenomaan tätä tämmöistä klassista Hollywood-westerniä. Kyllä. Niin hyvässä kuin pahassakin. Ja hei, jos hyvistä puhutaan, niin siis maisemat oli helkkari hienoja. Joo, siis siinä on nimenomaan, siinä näkyy tää Peckinpahin kädenjälki siinä kohtaa, että mitenkä Bloody Sam on ymmärtänyt tämän, että kun me kerrotaan tämmöistä monta päivää kestävää trekkiä periaatteessa, niin siinä vaiheessa maisemat vaihtuu koko ajan. Ne on välillä tosiaan sitä isoa vuoristoa, sitten on paskasta kaivoskylää ja kaikkea muuta tämmöistä aavaa preeriaa. Muita, siinä tulee semmoinen fiilis, että nämä oikeasti on monta päivää reissussa. Että ei ole ihan vaan pelkästään studion takapihalla kuvattu lavasteissa ja tälleen. Joo, taitaa olla kuvattu siellä Yosemiten luonnonpuistossa, niin siis semmoista niin vuoristoa ja havumettää ja semmoista. Ja oli myös luntakin siinä, mikä on ei varmaan kauhean yleistä ton ajan westerneissä. Se on se stereotypinen mielikuva aavikosta ja hiekasta ja tämmöisestä. Niin. Sitäkin oli tässä. Sitäkin oli tietysti, ei siinä mitään. Periaatteessa niin koko tämmöinen niin amerikkalaisen westernin tämmöinen maisemaspektri on tässä. Ja sitten siis musiikit on, ei saakelita, siis monta kertaa, niin kuin, että ei vitsi, ole nyt musiikki hiljaa tässä, kun siinä on semmoista, siis semmoista Disney-perhe-elokuvan niin tämmöistä justiin niin seikkailumusiikkia. Ja siis se on niin epäsovinnainen, kun ensin on nähty ahdistava raiskausyrityskohtaus ja seuraavaksi pieksitään rauhantuomaria kapakassa ja koko ajan soi taustalla se Siinä oli ne muutamat kohdat, kun ne on malttanut olla pistämättä musiikkia, mutta niin kuin, ja se olikin vähän niin kuin sellaista, kuin olisin haukannut ilmaa niin kuin välissä, että niin kuin, onneksi ei tarvitse kuunnella tätä, mutta niin kuin, siis se justi, että niin kun, vähän niin kuin ehkä tämmöisen klassisen westernin tämmöisiä viimeisiä hengenvetoja tää on kuitenkin. Ja ehkä siinä just on niin kuin haettu, ehkä Peckinpah on ollut semmoinen, tuonut vähän uutta verta siihen, uutta näkökulmaa tähän, koska selkeästi tässä on kuitenkin tämmöisiä Peckinpah-maisia teemoja justiin tää ystävyys, miesten välinen ystävyys ja tämmöinen ikääntyminen. Kohtaa uuden ja ikääntyminen nimenomaan. Joo, siis nimenomaan vanhat, mikä edustaa tätä vanhaa kunniallista länttä, joutuvat sitten niin kuin yhteen törmäykseen tämmöisen niin kuin,
nuoren, ei niin kunniallisen lämmön. Petteri Lauman kanssa. Niin. Siis sama teema, mikä toistuu sitten jatkossakin monessakin Peckinpahan filmissä, sekä westernissä että sitten rikoselokuvassa. Kyllä, ja siis yksi, mistä mä pidin suunnattoman paljon tässä elokuvassa on se, että aina kun tulee tulitaistelukohtauksia, niin tämmöisessä klassisissa westerneissähän on nimenomaan tämä, että no ammutaan lonkalta ja jossakin 100 metrin päässä tyyppi pitelee rintaansa ja kaatuu ja muuta vastaavaa, niin tässä oli esimerkiksi se vuoristossa, kun ne on, niin tosiaan ne pahikset on alhaalla, nämä hyvikset ylhäällä, se yksi niistä hyviksistä ampuu yhden kerran revolverilla alaspäin, niin toinen sanoo ihan suoraan, että niinku, älä soita haaskaa. Että meillä ei ole kivääreitä, niin ei me voida millään tavalla osua noihin mistään kohtaa. Otetaan tämmöisiä asioita huomioon. Niin. Ja muutenkin se pisti silmään tässä, että no en nyt voi sanoa, niin kuin sanottu, niin en voi sanoa, että olisin niin kuin klassisen westernin asiantuntija, mutta siis selvästi tässä on niin kuin tämmöisessä visuaalisessa mielessä, tämmöisessä niin kuin tulitaistelumielessä, niin on selkeästi alkaa näkyä jo semmoinen Peckinpahilainen kädenjälki, niin kuin, siis se tyyli, miten sitä on kuvattu ja miten varsinkin se on leikattu siinä. Että niin kuin, sellaista ihan erilaista dynamiikkaa kuin sitten taas jossain tämmöisissä John Wayne, tai jossain varsinkin TV-tuotannoissa, missä niin. Joo, ja sitten tosiaan siinä loppukohtauksessakin, kun tulee tämä standoffi sitten, tämä veljeskatraa ja sitten meidän päähahmojen välillä ja tälleen, niin mä huomasin siinä nimenomaan just tämä, että siinä oli hyvin paljon samanlaisia laajoja kuvia, mitkä on myöhemmin tullut Italo-Westernin legendateoksissa, niin kuin Sergio Leonelle ja tämmöistä, että on niin kuin selkeästi tämän tyylisiä elokuvia on katsottu, kun niitä on ruvettu suunnittelemaan. Ja tosiaan niin pystyi pinpointtaamaan, että okei, toi näyttää ihan selkeästi huuliharppukostajan yhdeltä tietyltä kohtaukselta, ja tämä näyttää ihan tätä Hyvät pahat rumaat elokuvaa hautuumaa standoffilta ja kaikkea tuommoista. Että siinä oli selkeästi on kyllä ollut niin kuin elokuvan tekijä, jota on kiinnostanut se kuvallinen ilmaisu. Ja sitten siellä on väliin leikataan just tämmöisiä kohtauksia, että Randolph Scott vetää 1100 hevosella, ampuu revolverilla niin, että tulee iso savupilvi ja se ratsastaa sen savupilven läpi. Just. Hyvin tämmöisiä niin kuin 30-lukulaishenkisiä western-kuvia, mutta vaan tämmöisellä pienellä modernilla twistillä ja tälleen. Niin oikein miellyttävää. Joo, oikein miellyttävää. Kyllä, ja tätä kaikkea niin kuin sillain komplementoi siis tämä hieno 2.35 laaja kulma, mistä me emme edellisessä elokuvassa päässeet nauttimaan, edellisessä westernistä päässeet nauttimaan. Ei. No. Siinä mielessä oli myös visuaalista karkkia tällä kertaa. Kyllä. Hei, anna heitä joku arvosana. Kyllä mä kallistun sinne himppa vajaa 4 tähteä. Okay. Kyllä mä menen niin pitkälle, että mun tekisi mieli sanoa 3,5, mutta koska tää niin kumminkin se herättää niin paljon ajatuksia ja muuta vastaavaa, niin kyllä mä laitan sinne 4. Okay. Että en mä nyt voi missään nimessä sanoa, että tämä olisi Bloody Samin niin kuin ykköskastia ja niin edes poispäin. Siihen päästään sitten myöhemmin näissä jaksoissa, mutta kyllä tää on niin kuin kilpailijoihinsa verrattuna niin oikein korkealaatuinen. Joo. Mä ehkä sanon, että niin kuin sanottu, niin mä en ole tämmöisen klassisen westernin kauhean ystävä, ja siis se musiikki oli semmoinen, mikä ärsyttää. Vähän ehkä hidas. Se yhden tähän nyt ainakin. Niin, vähän ehkä hitaasti käynnistyvä filmi kyllä kaikille, mutta kyllä voisin nähdä, että niin kuin voisin ehkä joskus toista uudestaan katsoa, ja ehkä silloin voisi saada enemmän irti, kun tietää vähän mitä odottaa. Mutta tällä kertaa ekalla katsolulla mä pamautan tälle 3 tähteä, ei nyt en mä siis missään nimessä halua haukkua tätä. Että niin kuin, kyllä se oli mielenkiintoinen tutustumisen arvoinen elokuva kyllä. Ja varsinkin jos pidät lännen elokuvista, niin ihan kyllä. Varmasti tämä on semmoinen, mikä sun kannattaa varmasti katsoa. Joo, tämä niin Peckinpahin filmografiassa niin jäänyt yllättävän vähälle huomiolle, kun ottaa sen huomioon, että mitenkä niin kuin paljon ihmiset saattaa puhua enemmän vaikka justistakin verisistä viikonlopuista kuin tästä. Ja tämä on kyllä mä nyt sen aika vakavalla naamalla sanon, että tämä on paljon parempi elokuva kuin Verinen viikonloppu. Joo, on helposti. Siitä ei toista kysymystä. Ja parempi kuin oli toi Deadly Companions. Deadly Companions, on sikäli. Selvästi paljon kypsempi teos. Kyllä. Mutta Bloody Samin parhaat työt ovat vasta edessäpäin. Tässä jaksossa niihin ei päästä, mutta ei ihan vielä. Ei ihan hetkisen aikaa. We definitely got the front door, good buddy. Mercy sakes alive, it looks like we've got us a convoy.
dark of the moon on the 6th of June in a Kenworth. Alright, sitten katsottiin seuraavaksi tää Convoy vuodelta 1978. Pääosassa tässä meillä on Chris Christopherson ja sitten myös toi Burt. Burt Young, Ali McGraw ja Ernest Borgnine. Joo, hirveän kovat näyttelijät kyllä. Ja tämähän on siis tämmönen rekkamies-elokuva. Eli jostain syystä tämmönen 70-luvulla loppupuolella tämä tämmönen rekka-eksploitaatio oli suosittu tämmönen elokuvaviihteen laji. Eli silloinhan tuli Konna ja Koukku ja no siis kaahauselokuva ylipäänsä, Vanishing Point. Ja tämmönen niin kuin tietynlainen anarkia niin kuin establishmenttia vastaan, että pyritään löytämään näitä viimeisiä lainsuojattomia moottoreiden takaa. Ja just näin. Eli vähän niin kuin modernit cowboyt, eli ne vähän niin kuin operoi yhteiskunnan niin kuin laitamilla sillä lailla, että ne on tienherroja. Kyllä, juurikin näin. Eli tässähän hyvin yksinkertainen juoni on tämä, että Burt Young ja Chris Christopherson ja se yksi kaveri, niin se musta tyyppi, niin vähän joutuu kahnauksiin paikallisen sheriffin kanssa, jota näyttelee Ernst Borgnine. Ja sitten erään kepposen johdosta sitten Ernst Borgnine raivostuu ja sitten tulee tämmöisessä dinerissa tulee joukkotappelu, missä sitten nämä rekkakuskit vetää kyttiä turpaa. Ihan porukalla, kyllä. Ja sitten siitä niin kuin lähtee tämmöinen niin kuin taka-ajo läpi monen USAn osavaltion, eli Texasin ja lähtee Arizonasta, päätyy New Mexicoon ja sitten Texasiin ja sieltä lähtee loppua kohden sitten Meksikoa päin. Joo, ja sitten tähän porukkaan liittyy sitten tähän niin sanottu, kun tämä elokuvan nimi on Convoy, niin näistä parista tyypistä, jotka on pakosalla seriffiä ja lakia, niin siihen sitten alkaa liittyä sitten muitakin rekkoja tähän kolonnaan sitten. Ja tästä tulee ikään kuin vähän niin kuin tämmöinen kansanliike sitten, että tähän niin kuin aletaan yhdistää niin kuin ihan erilaisia asioita sitten niin kuin kansan silmissä. Eli esimerkiksi siellä tulee niin kuin, uutistoimittajakin kiinnostuvat tästä ja sitten he niin kuin epäilevät, että tässä on taustalla joku tiedätkö, poliittinen agenda. Joo, se on hyvä siinä yhdessä kohtauksessa, kun tosiaan tämä kuvernöörin New Mexicon kuvernöörin apulainen sitten lehdistön kanssa sitä rekkakolonnaa käy läpi kuskilta, että mitä te oikein haluatte sanoa, mikä on teidän agenda, ja kaikilla on vähän eri mielipide siitä, että minkä takia täällä ollaan, ja siellä on niinku hippiuskovaisista lähtien kaikkea mahdollista porukkaa siinä saattuessa, ja loppujen lopuksi, koska kaikilla on se oma mielikuva, että mikä tässä on niinku se pointti, ja sitten päädytään takaisin Chris Christophersoniin, joka sanoo, että ei tässä ole mitään pointtia. Ei ole mitään pointtia, että hän ei ole pyytänyt ketään seuraa. Minä vaan ajan ja nämä seuraa. Niin, ja sitten lopussa niin päästään tähän niin kuin sitten tämmöiseen välien selvittelyyn sitten tämän titaanien taisto tämän sheriffin ja sitten Chris Christophersonin kanssa. Kyllä. Eli joo, no siis moderni western ja siis täytyy sanoa, että niin kun oli pitkä aika, kun viimeksi tämän olin nähnyt kyllä. Että mä olen nähnyt tämän 2 kertaa aikaisemmin. Ensimmäisen kerran joskus 90-luvun loppupuolella vuokrakasetilta tosiaan, toisen kerran omalta DVDltäni pari vuotta sitten ja nyt oli 3. kerta. Ja musta vähän tuntuu, mulla on hyvin vahva mielikuva. Mä saatan olla kyllä ihan totaalisen väärässäkin tämän asian suhteen, mutta mulla on hyvin vahva mielikuva, että tämä vuokrakasetti ja se DVD on eri leikkauksia tästä elokuvasta, mitä me nyt katsottiin, tämä Blu-ray. Joo. Koska siis ihan heti ensimmäisenä on sanottava se, että rytmitys tuntui tällä kertaa hitokseen paljon paremmalta. Niin tämä soljui paljon mukavammin eteenpäin. Ja tosiaan koska tähän perustuu siis tosiaan C.W. McCallin tähän Convoy country-biisiin. Ja mulla on sellainen mielikuva tosiaan, että nämä aikaisemmat katselukerrat, niin se saatanan kappale on soinut ihan tauotta koko ajan siinä elokuvan aikana. Ja tässä nyt kun katsottiin, niin no, 2-3 kertaa niin, siellä, mutta ei se niin paljon, että se olisi voinut vituttaa jossain kohtaa. Joo.
ei tää mun mielestä mikään, ei tää huono elokuva sinänsä ole, ei missään nimessä. Mutta siis se on ehkä aavistuksen vähän semmonen niin kuin, tone deaf ja vähän aavistuksen vähän semmonen skitsofreeninen, että tuossa kun puhuttiin, kun katseltiin, että niin kuin, tuntuu, että tää on vähän niin kuin yhdistelmä niin kuin, nimenomaan vähän vakavampaa Vanishing Pointia ja sitten Konna ja Koukku. Että välillä tää niin kuin, tuntuu tosi koomiselta ja tää varmaankin on niin kuin, siis ehkä eniten Sam Peckinpahin elokuvista, mikä muistuttaa komediaa. Selkeästi, koska tässä on kumminkin niin kuin isoja pitkiä koomisia jaksoja tässä elokuvassa ja siinä pyritäänkin muutamassa otteessa ihan niin kuin tahallaan tämmöiseen banjo soi taustalle, hassutellaan meininkiä. Ja vähän hassuja juttuja. Ja sitten yhtäkkiä puhutaankin yhteiskunnallisista asioista ja ollaan ihan todella vakavissaan. Niin. Ikään kuin, tätä olisi niin kuin kirjoitettu, mitä epäilemättä on tehty, että sitä mukaan kun tätä on kuvattu, niin on kirjoitettu uudestaan. Ja sitten vähän oli ehkä hakusessa vähän niin kuin hahmojen motiivikin kyllä paikoin kyllä. Että vaikea niin kuin ymmärtää, että okei, minkä takia ne rekkamiehet tekee näin ja minkä takia ne niin kuin, yhtäkkiä niin kuin poliisit ei seuraa sitä. Ja se loppukohtaus oli vähän out of place kyllä se, mikä tapahtuu siellä sitten siellä stadionilla näin, mutta ei nyt spoilata sitä, jos siellä joku on sillä että ei ole nähnyt. Mutta sillä vähän olisi ehkä kaivannut semmoista vähän pikkusen niin kuin yhden jaksosuutta tietyllä tavalla. Virtaviivaisuutta ehkä. Joo, siis tämä on tämän katselun perusteella, niin mulle tulee vaan väkipakolla itselle mieleen, että tämä on ehkä semmoinen tietynlainen manifesti siitä, että Peckinpah ei ollut täysin erehtymätön elokuvan tekijä siinä mielessä, koska tässä vaiheessa se oli kumminkin semmoisessa asemassa, että se periaatteessa sai niin kuin aika ison budjetin selkeästi tässä oli. Tässä on helvetisti assareita, helvetisti rekkoja ja mietittiinkin, että kuinka vaikeaa on kuvata tämmöisiä otoksia, missä on 40-30 rekkaa ja kyllä. Ja siis laajoja kuvia. Se, että joku toinen ohjaaja, joka ei olisi ollut välttämättä ihan niin syvällä sen ideansa kanssa, että pitää jotakin tiettyä pointtia ajaa läpi tai tarinaa kertoa ja tälleen. Ne olisi ehkä vaan hyväksynyt sen, että okei, mennään sillä perseilyaspektilla. Tehdään tästä se komedia, tehdään tästä hassuttelua. Ei tää perseilyä pelkästään ole. Niin, että sitten se vaan tosiaan tässä tapauksessa se on perseilyä, hassuttelua. Ups, meillä on vakava elokuva. Pitkä aikaa vakava elokuva ja taas vähän perseilyä ja hassutella. Mitä? Niin, vähän ehkä tulee sellainen kummallinen, skitsofreeninen olo tuossa. Ja se saattaa ehkä osiltaan, voidaan syyttää myös niin Peckinpahin tätä alati pahenevaa huumeiden käyttöongelmaa, mikä siinä 70-luvun lopussa alkoi sitten olemaan niin kuin viemään voiton miehestä. Tästä elokuvastahan on tällainen legenda olemassa, että tähän ei ole mun käsittääkseni vielä tähänkään päivään mennessä varmistettu, että pitääkö kutinsa vai ei, mutta tarinan mukaan Peckinpah olisi ollut niin pahassa kunnossa välillä tämän elokuvan kuvauksissa, että eräskin James Coburn olisi ottanut sitten tosiaan ohjaajan hommat haltuunsa ja se mun mielestä niin kuin tukee tätä teoriaa, se, että tässä elokuvassa on muutama selkeä kohtaus, missä sä näet se, että okei, Peckinpahin olisi pitänyt tehdä tämä kohtaus eri tavalla. Esimerkiksi niin nämä trademark-hidastukset, mistä Peckinpah on äärimmäisen kuuluisa, niin muutama semmoinen hidastus on tässä elokuvassa, mitkä on niin kuin selkeästi ollut kalliita kohtauksia. Tehdään, että rekka kaatuu ja ajetaan autolla talon läpi ja auto lentää pitkin pientaretta ja tälleensä. Mutta sitten esimerkiksi tämä hidastus on tehty väärin. Niin, silloin jälkituotannossa on niin kuin, ikään kuin se olisi ollut vasta niin kuin, tullut niin kuin mieleen, että ai vitsi, tämä on muuten Peckinpahin leffa, tämä pitäisi hidastaa ja sitten se näyttää sellainen tökkivältä silloin. Joo, ja siis tosiaan sitä alleviivaa se tämä kohtaus, missä Ernest Borgnanin näyttelemä tämä sheriffi ajaa sillä autolla tosiaan sen mainoskyltin läpi ja törmää siihen kanalaan, niin se on just se iso hidastus on tehty sille tök. Mutta sitten yhtäkkiä siellä välissä on insertti, missä kanaa putoo, ja se on nimenomaan tehty sillä Peckinpahilaisella hidastuksella, sille, että hetkinen. Niitä vähän, että what? Okei. Mutta ei siinä mitään, siis
kuitenkin niin kyllä, siis täytyy sanoa, että niin kyllä Peckinpah osaa niin hyviä kuvia vielä tehdä. Tässä oli aivan mahtavia kuvauksia. Ja siis niin harvoin on kuvattu niin tommosia niin vähän niin autioita maanteitä niin hyvin kuin tässä. Siis tosi kauniin näköisesti. Ja semmoiset kuvat, missä rekat ajaa niin vasten auringon nousua tai auringon laskua, niin ne on kaikki tosi top notch kyllä tässä. Ja se tukee sitä nimenomaan. Se elokuvassa on selkeästi semmoinen amerikkalainen estetiikka rahtarikulttuurista on hyvin erilainen kuin tälleen pohjois-eurooppalainen, saatikka suomalainen mielikuva, mutta se tietynlainen kansallissankari fiilis ja tämä vapauden kaiho, mikä heijastuu näistä justiinsa edellä mainituista auringonlaskukuvista ja muista tämmöisistä, niin se on hyvin vahvasti läsnä. Että kyllä siinä on hyvää estetiikkaa tässä elokuvassa todella paljon. Ja siis jälleen kerran nämä Peckinpahilaiset teemat justiin tästä niin kuin nimenomaan yksinäinen sankari ja miesten välinen ystävyys ja myöskin tämmöinen niin kuin yhteiskunnan vastaisuus tässä on niin kuin kyllä, hyvin, ja hyvin se että Kris Kristoffersonin hahmolla sillä ei ole mitään tämmöistä niin kuin grand plan. Ei mitään kunnianhimoa niin sanotusti. Se vaan kirjaimesti on nimenomaan sitä, että minä vaan ajan, että nohan sä oot tää porukan johtaja. Ei, kun minä oon vaan se, joka täällä ajaa nokaassa, nämä muut vaan seuraa. Niin, ja mä oon se, joka niinku välittää niinku mun kavereista sitten, kun ne lähtee pelastamaan sitten tätä yhtä tyyppiä, mikä jää sitten sinne putkaan. Kyllä. Niin, eli kaikki nämä teemat on siinä, näin. Muuten hyvä, mutta niinku siis vähän ehkä tuntuu vähän paikoitelle vähän saan sillisalaatilta. Nimenomaan, siis tonally hyvin all over the place periaatteessa. Joo, en mä voi sanoa missään nimessä, että tämä huono elokuva on, mutta sitten kun taas kerran mietitään sitä, että minkälaisen ohjeen ja filmografiaa me käydään läpi, niin siihen nähden kyllä tämä on sitä alempaa kastia kyllä. Että tosiaan on siellä, no on tämä nyt parempi kuin Verinen viikonloppu. Ehkä voisi mennä jopa sanoa, että parempi kuin Deadly Companions, mutta siinä alkaa niinku olemaan. No okei, jos heitetään arvosanat, niin siis, sanotaan näitä 3,5, mä heitän tälle nyt sillä, että mä annan ihan niinku vaan tästä niinku, siis hienosta kuvista ja myös se, mitä ei nyt mainittu, mutta siis hyvät roolisuoritukset tässä. Oikein hyvät, varsinkin Kris Kristofferson ja varsinkin toi Ers Borgnine. Ers Borgnine, kyllä. Joo, kyllä. Ja niin tulee vähän mieleen jopa toi Emperor of the North -meininki. No joo. Siinäkin oli vähän samanlainen asetelma siinä. Joo, että se on virkavalta. Se on se sadistinen virkavallan edustaja, joka on korruptoitunut ja yrittää tämän vapautta kaihoavan kulkuriporukan saada aisoihin ja kyseenalaisilla keinoilla. Joo, nyt kun mainit, niin hyvin samanlainen hahmo. Mutta vähän jos sitä olisi mietitty tarkemmin ja vähän ehkä niin kuin virtaviivastettu, niin tämä saattaisi olla ehkä jopa lähellä 4 tähteä. Mutta mä heitän nyt 3,5 tähteä. Mä sanon sen 3. Siis mun mielestä 3 ei ole huono arvosana siinä suhteessa. Ja varsinkin kun ottaa huomioon, että mun aikaisemmat kokemukset tästä elokuvasta oli sitä luokkaa, että mä olisin sillä 2 tähdessä ollut tämän kanssa, että mä väitän, että tämä on todennäköisesti erilainen leikkaus. Mä voin olla ihan väärässäkin, mutta me ei tätä nauhoitettaessa kyllä tiedetä. Joo, mutta kai pitää katsoa se DVD lähiaikoina ja sitten, no okei, tämä on ihan sama. Pistähän heti pyörimään, kun pääset kotiin. Saman tien. Joo, ei mitään, hei, tää varmaan riittää tästä jaksosta sitten, että hyvät vilmit oli tässä ja kiitoksia Jere, että pääsit mestoille taas puhumaan vähän Peckinpahia ja me palaamme sitten uuden Peckinpahin parissa. Ui. Meinaan nyt kohta päästään sinne mestariteoksiin. Aletaan päätymään. Kyllä. Syödään sieltä niin kuin lopusta ja alusta ja pikkuhiljaa päästään siihen mehukkaaseen keskikohtaan. Hei, niin jos sulla tuli jotain kysyttävää tai kommentoivaa, pistä kommentteja, paina tykkää ja tosiaan tilaa kanavaa, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin et missaa seuraavaa Peckinpah perjantaita sitten, yeah. Juurikin näin. Yeah, alright. Ja nyt sitten kato seuraavaksi tämä video tässä. Semmoinen Police Squad. Puuttuu taustalta se apina, joka kävelee.